Vanha muori oli vastaanottamassa sitten, niin sehän vittu melkein satana vittu meni sokkiin samalla sillä autossa vittu parkkipaikalla. Tää helvettiä on tapaa. No niin, hei nyt lyödään mamma shokkiin. Niin. Joo, no oli vähän, että mamma oli vähän sokiissa siellä. Mitä vittua tsäkkiä vittu himoksella. Joo. Joo, seurat sä Harri kuinka paljon animea? Katsot sä yhtään? Täh? Katsot sä yhtään animea? Animea? Ei, emme juuri ollenkaan niinku seuraa Oliko animea. mä eikö sä lähteä lärpättää tähän näin? Täällä tulee. Tässä on se hyvä puoli, että mitä räjäytit sitä aidompi. Vittu tää on siinä että vittu minun cosplay vittu ihan niin ryypät, että haisee vittu vuonolle viinalle. Ja oksennukselle. Se on se. Tää on oksennettu mitään savunen viski, vähän rommia, vähän röökiä ja... vittu pallihiet ja kaikki saatana taas, että lähtee vittu tässä kuuluu asiaan. Mennään immersio muuten. Siis mä oon vittu homeittanut tähän kiinni jo. Tällä reissulla. Ootko jo vähän nukkunutkin niin? Niin, mä oon nukkunut kampeen päälläkin jo sängyssä, että ei sen puoleen. Minkä ikäinen Harri on? Se on vanhus. Plus 30. 32. Nuoria sitä ollaan vielä. Jumalauta. Mikä on meisinki? Porukka afkaa tänne. Tulee kohta tulee afki. Täytyy nousta kuselemme. Se
Se millä ainakin pitää olla appi, on nyt se. Pitää kirjoittaa mitä se paikalla. Niin. Kautta paikalla. Vino viiva ja paikalla pitää kirjoittaa vaan ja on läsnä tällä. Hieno, Jukko Herman. Siis porukat on huomaa tätä vähän niinku laskuhumaa rapula päälle ja kautta nousu. Täällä on näkynyt laskuhumari. Niin, tää on vittu, mä oon ryypätä koko ajan vittu täällä. Koko ajan vaan vittu. Se on rotti